Jyp-hyökkäjä Johannes Salonen rikkoo tänään 500 pelatun ottelun rajapyykin SM-liigassa. Mitään sanomattoman avauserän jälkeen maalimakuun Helsingin jäähallissa päästään vasta ottelun puolen välin jälkeen. Mika Niemi sijoittaa jyväskyläiset johtoon kauden toisella osumallaan ylivoimalla. Neljättä peräkkäistä voittoa on päävalmentaja Paul Baxterin alaisuudessa hakevan IFK:n vastaus tulee 9 minuuttia ennen loppua. Janne Laakkonen pelaa Rem Mariin nokikkain Sinuhe Wallinheimon kanssa, eikä kanadalaissentteri tästä paikasta ehdy. Marille kauden 13 osuma. Ottelun lopullinen ratkaisu nähdään vasta rankkarikisassa. Siinä ensimmäisen ja ratkaisevan osuman ampuu vasta viidennessä parissa onnistuva jyppuolustaja Jyri Marttinen. Loppunumerot Helsingistä tänään 2-1 vierailijoille.